Analytikko Erkki Vesola, Metso Outotec julkisti tänään toisen kvartaalin tuloksensa. Mitä havaintoja? Aloitetaan ihan ylhäältä käsin, niin tilaukset oli vahvat, 43% kasvua siellä nimenomaan kivenmurskauksessa ja sitten toisaalta metalsissa niin kasvut. Kasvu oli erittäin vahvaa mineraalissa, tai mineraaleissa ehkä sitten pikkasen pehmeä, mutta kasvua toki sielläkin, että kaiken kaikkiaan niin kuin ylärivi oikein hyvä. Liikevaihto laahas sitten taas odotuksista ja sille taustalla on nimenomaan se, että ei nimenomaan niin kuin metalsin, nimenomaan mineraalsin toimitukset painottuu enemmän tuonne H2 puolelle, että ei päästy laskuttamaan vielä ja se näkyy kyllä sitten mineraalien kannattavuudessakin. Et sanotaan, että suhteessa tuohon pikkasen alempaan liikevaihtoon mun mielestä toi EBITDA-marginaali oikaistuna niin oli ihan ok. Se, mihin lisäksi kiinnitin huomiota, oli, että niin kuin palvelumyynti, se oli suurin piirtein viime vuoden tasolla, mikä tietysti tässä markkinassa tuntuu vähän kummalliselta, mutta ilmeisesti sieltä kuitenkin on korona edelleen vaikuttanut siihen, että milloin on mitäkin päässyt tekemään sillä asiakkaiden saiteilla. Siellä tehtiin viilauksia markkinanäkymiin, niin mitä ajatuksia se herättää? Oli aika lailla odotuksissa, kun katsoo, mitä ruotsalaiset verrokkiyhtiöt, just Sandvik ja Epiroc on tuossa viikko pari taaksepäin sanonut, että jatkuu hyvällä, korkealla tasolla tuo kysyntä. Että se, että vielä odotettaisiin sen paranevan nykytasosta, niin olisikin sitten jo ehkä hivenen uskaliasta. No miltä sitten tuo loppuvuoden näkymä oikein näyttää? Niin kuin sanoit, niin osittain sitä liikevaihtoa jäi sitten tuonne loppuvuodelle tehtäväksi, kun kaikkea saa toimitettua. Joo, näyttää siltä, että tulee sitten H2 liikevaihto-odotukset tulee sitten pikkasen ylös nimenomaan mineraalien osalta. Ja sitten muuten, niin kyllähän niin kuin yhtiö itse korosti sitä, että ovat edelleenkin erittäin luottavaisia tuon loppuvuoden suhteen, niin en mä näe tuossa mitään erityisiä syitä huoleenkaan. Videon kuvaushetkellä näyttää siltä, että kurssireaktio on neutraali. Mitä ajatuksia siitä ja ylipäätänsä arvostuksesta? No arvostus ei ole ihan halpa, mutta me ollaan edelleenkin nähty siinä osakkeessa kohtuullisesti nousuvaraa. Nyt tietysti tämän päivän raportti ei niin kuin välittömästi ainakaan johtaa siihen, että sitä nousuvaraa kurottaisiin kiinni. Mutta kuunnellaan nyt ensin toi konfakooli tuossa iltapäivästä ja palataan sitten asiaan. Jäädä odottelemaan sitä. Kiitoksiakin. Kiitos.